Heippa kaikki! Mä ostin tänään 10 000 Starcoinsia, joten mä ajattelin, että mennään tänään vähän shoppailemaan. Ja mä päätin, että tänään ei tosiaankaan säästellä. Ja meidän tarkoituksena olisi käydä kaikki pelin paikat läpi hevosten ja vaatteiden osalta. Niin mä ostelen vähän kaikkea, mitä mieleen tulee. Ja mä ajattelin, että me aloitellaan täältä Goldista. Ja tosiaan mä ajattelin tehdä nyt näitä videoita taas. Mä oon tehnyt ennenkin joskus vähän kauemmin sitten. Mut joo, aloitetaan nyt täältä Goldin kaupoista ja mulla on tosiaan tää 10 000 Starcoinsia käytettävänä ja mä ajattelin, että ostetaan nyt vähän mitä kivaa täältä näkyy, jos täällä jotain kivaa olisi. Kun mä en oo tosiaan ikinä tehnyt tällä, että mä käyn kaikki kaupat läpi, niin täältä voi tulla jotain tosi mielekästäkin. Ja tosiaan mulla on joskus ennenkin ollut YouTube-kanava ja mä oon kuvannut sinne joskus videoita joskus tosi kauan sitten. Ainakin mä haluan nää vielät rusetit. Ne on kivat. Sitten mennään tänne seuraavaan. Katsotaas. Joo. Täällä ei kyllä näy mitään kivaa. Katsotaan seuraavaksi tää. No, täällä olisi näitä uusia paitoja, mutta nääkään ei oikein oo mun mieleen. Sitten täällä olisi ihan kivoja hanskoja. No on itse asiassa tosi paljon valkoista, mutta mulla on jo aika monet valkoiset hanskat, niin mä en ehkä tarvi niitä. Sitten olisi tällaisia söpöjä ratsastushousuja. Ne on kyllä tosi kivoja, mutta ehkä me ei nyt oteta niitäkään, kun ei ne ole ihan mitenkään mulle tarpeellisia. Ja sit jos jää vielä ässeitä, niin katsotaan sitten globaali vielä. Tässä on oikeastaan nää kukat myös, ne on aika halvat. Sitten täällä on aika paljon pinteleitä, mitä mulla ei oo. No okei, ei paljon, mutta kuitenkin. Mulla ei näitä kaikkea oo. Enkä mä nyt tiedä, tarvinko mä näitä. Siis miten tää päärosetti maksaa 100 SC:tä, mut sit tää häntä vaan näin vähän. Mä en niinku ymmärrä. Nää pinnet on ihan okei, mut en mä tiedä. Nyt ei niinku oikein lähde tollaset. Ei lähde. Katsotaan sitten tää vaatekauppa. Täällä olisi nyt aika kivoja näitä tällaisia varmihousuja. Mut en mä noitakaan tarvitse. Sitten olisi nää pinkit farkut. Nää on ihan kivat. Mut en mä niitäkään nyt osta. Sitten varusteet. No. Tää on ihan kiva. Ja me ostettiin tähän se sopiva kukkajuttukin, mut en mä halua sitä, mutta tän pinkin mä haluun. Ja mulla ei tosiaan yleensä noilla statseilla hirveän oo väliä. Et mulla menee mikä vaan. Siis toi olisi tosi kiva. Tää on ihana reikä ja tämmönen, mut en mä ehkä käyttäis sitä kuitenkaan. Tässä on joku tällainenkin kauppa. Ja mulla ei näköjään oo mihinkään mainetta. Joten skipataan tää. Tavallisia paitoja ei ikinä voi olla liikaa. Ja myös toi. Sitten en mä ehkä tota tarvitse. Nääkin ois tosi kivat. Mut todennäköisesti en tulisi käyttää. Tällaisia. Tarvii. No siis. No en mä tiedä. Noi saa JSL:kin ostettua, niin mä tulen sit ostaa ne JSL joku päivä. Niin ei me Starcoinsia turhaan, kun niitäkään nyt ei mitenkään loputtomasti oo. Nää mustat me voitais ostaa, noi ratsastushousut. Ne on tällaiset perushyvät. Jos vaikka joskus jotain ropeakin jaksais. Joo,
Täällä on noin samat, mitkä on toisessa. Täällä on tällaisia kukkia. Ne on itse asiassa tosi kivoja. Mulla on näitä muutamat. En mä tiedä. Ei täällä oikein ole mitään sellaisia kivoja värejä. Sitten käydään vielä toisessa puolella. Ja sit eikö tuolla kaupungissakin ole jotain kauppoja, niin käydään ne vielä sielläkin. Tää on tyhjä. Ja toi toinen on ruokakauppa, niin ei mennä siihen. Okei, katsotaan eka täältä. Joo, täällä on nämä samat, mitkä oli tuolla aikaisemmassa. Ja sitten oli tällainen kauppa. Täällä mä muistin, että oli tällaista aika vanhaa tavaraa. Mutta... Joo, kyllä ei täältä mitään lähde mukaan myöskään. No niin, mennään tonne Hopeametsänäytön kartanolle tosiaan nyt. Katsois mitä siellä on. Ja mun JS-tilanne on varmaan tosi huono, koska mä tänään ostin JS:llä aika paljon kaikkea varusteita tuolta Talvikylästä, kun sekin nyt on täällä. Mut sinne me ei nyt varmaan mennä, koska mä oon sieltä tosiaan kyllä aika lailla kaiken ostanut. Joo, meillä on tosi paljon JS-tilanne. Pitää hankkia sitäkin tässä jossain vaiheessa vähän lisää. Ja tosiaan Goldista ei oo mitään hevosia. Mä oon ostanut sieltä kaiken mitä mä haluan. Sitten tällaiset farkut, joo, ihan kivat. No itse mun shaderit ei tykkää tällaisesta ruskeasta, kun ne tekee siitä tällaisen vihreän. Noissakin vähän sama homma. Noikin on ihan kivoja, mut ei osteta täältäkään mitään. Hiuksia mä en halua kattoo. Siellä ei todennäköisesti mitään oo, kun mä tykkään näistä, mitkä mulla on. Niissä on tällainen aika kiva punainen yksityiskohta. Joo. Tää on itse asiassa tosi kiva, mut harvoin käytän tollasia pakkeja. Ja siis mä kuvaan tätä tosi myöhään. Ja me ei nähdä näitä tän hevosen päällä, tosi kiva, mut siis ihan kivoja. Mut nää uudenmalliset ei oikein niinku... Mä en vaan osaa tykätä niistä. Sitten me voitais... Täällä on tosi kivoja näitä satuloita, nää uudet. Mut mulla toki on niin paljon näitä mustia ja ruskeita, että mä en tiedä haluanko mä nyt käyttää mun Starcoinsia noihin. Ja mulla on näitä kissojakin jo muutama, niin niitäkään me ei tulla hankkimaan. No niin. Sitten näitä ranskiksia. Ranskan puoliversiä mulla on jo aika monta. 1, 2, 3, 4. Missä? 4 ja 5. Sellaiset aika perusvärit, mutta mä oon miettinyt tätä mustaa ja tätä. Ja tätä. Niin näitä kolmea aika paljon. Mutta mä en oo nyt ihan varma, että minkä näistä mä haluaisin ostaa. Että ei nyt oo ihan tylsä video, että mä vaan ostan tässä jotain ihan tylsiä juttuja, niin voitais ostaa tää musta ranskis. Ja tälle sopis nää pampulat tosi nätisti. Mulla ei oo yhdelläkään mun ranskan puoliversiolla vielä pampuloita. Tykkään enemmän tästä, missä ei oo tuolla hännässä mitään. Tää pystärikin olis tällä kiva. Tai vaan tää ratsuharja. Olisiko tää pidempi? Ehkä ei vielä vaihdeta sille harjaa ja otetaan tää vaan tällaisenaan. Tästä tulee nuori ori. Ja sit katsotaan nimiä, koska mulla ei oo siis mitään hajua,
mikä tästä voisi tulla, joten voi kestää hetki, mutta palataan asiaan, kun mä oon valinnut tälle nimen. Okei, mä päätin tämän hevosen nimeksi Uno tai Uno, eli 1. Ja mä en tiedä mistä se tuli. Tämä oli tällainen hauska nimi, niin otetaan nyt sillä tää, koska mä oon tosi huono päättää nimiä mun hevosille. Niin lähetetään se talliin. Katsotaan sitten videon lopussa, että mitä me tultiin, tai mitä tuli ostettua. Sitten mulla on nää 2 Hollannin puoliveristä. Ja mä en oikein tiedä näistä muista, koska ne on aika tällaisia basic-värejä. Joten mä en niitä varmaan osta. Sitten mulla ei ole yhtään niitä Norikumin hevosia. Ja me voitais käydä ostamaan Talvikylästä 1 uusi väritys, mikä tuli, koska siitä mä tykkään tosi paljon. Ja noista muista mä en ehkä tykkää niin paljon. Sitten enkut. Joo, mulla on tää enkku. Tää ja sit tää. Tää näyttää tosi kivalta näillä shadereilla. Tää näyttää tosi oudalle. Mut en mä oikein tiedä. Mä oon miettinyt tätä niinku tosi kauan. Ja sen takia mä en enää oikein varmaan tykkää siitä. Kun se on jäänyt niin jotenkin pitkäksi aikaa. Sillä että mä en ostanut sitä. Joten siihen on mennyt vähän kiinnostus. Ja sit andut ja lipitsot, niin niitäkään mä en tarvitse. Sitten mennään tänne Talvikylään. No niin, nyt me päästiin tänne Talvikylään ja katsotaan mitä täältä löytyy. Ja tosiaan mulla ei tuolta kaupoista oo mitään ostettavaa valitettavasti. Kun mä oon kaiken sieltä jo hommannut mitä mä haluan. Sitten näistä hevosista mulla on oikeastaan näistä niinku taikahevosista ihan kaikki mitkä mä haluan. Eli melkein kaikki, mutta tää Norikumin hevonen on ollut sellainen, kun tää tuli, että mä oon himoinut tätä ja miettinyt tosi pitkään, että mä haluun tän. Oikeastaan siitä asti, kun tää tuli tänne Talvikylään. Ei sitä nyt kovin kauaa ole, mutta tätä oon miettinyt. Ja mä oon ostanut noin sporttifriisetkin molemmat, mut sit tää on jäänyt varjoon. Mutta kyllä mä nyt ainakin yhden Norikumin hevosen haluan. Ja tää nyt on ollut sellainen, mitä mä oon eniten halunnut, joten ostetaanhan tää sitten. Otetaan tää vielä tällä perusharjalla myös. Ja sit taas tää nimen valinta, niin tässä sit taas kestää vähän aikaa. No niin, eli tänne Norikumin hevosen nimeksi tuli Domino Cookie, eli niinku Domino-keksi. Joo, mun nimet on tosi niinku mietittyjä. Joo. Mut tää tuli nyt tässä ja mä ajattelin, että tää on ihan hyvä, niin laitetaan nyt tää tän nimeksi. Lähdetään tääkin talliin ja sit me ollaankin ostettu täältä Talvikylästä jo kaikki mitä me halutaan. Paitsi me voitais kyllä vielä katsoa nää lemmikit. Meillä on vielä 7865 Star Coinsia ja täällä on nää pingviinit. Kiva kun toissa tulla jotenkin glitchaa. Mutta täällä on näitä pingviinejä. Ja no. Ehkä me ei nyt käytetä meidän kalliita Star Coinsia lemmikeihin. Olen tosiaan pahoillani, mutta noin mun reshadeit alkoi jotenkin bugaamaan, niin vedetään nyt ilman niitä sitten tää loppuvideo. Mut eipä se menoa haittaa. Käydään nyt tässä Martin Farmilla ihan ensiksi. Kattoo, että mitä täältä löytyy. Voidaan ihan käydä täällä vanhojen hevostenkin myyntipaikassa tsekkailemassa. Mustangia näitä vanhanmoisia mä en tarvi. No, siis mä oon ihan miettinyt yhtä tällaisen ostoa, koska nää kuitenkin lähtee pian. Ja mulla ei näitä yhtään ole, koska joskus olen ostanut ja myynyt sen sitten. Koska onhan nää nyt aika hirveitä.
Mut voitais me nyt yksi näistä kuitenkin hommata. Jos hommataan. Ne on kuitenkin vaan 200 starcoinsia, mut ehkä me käytetään ne nyt johonkin viisaampaan. Ja myöskään velseä enkä issikoita näistä tarvitse. Okei, sit täällä on tällaiset pinkit hanskat. No on tosi kivat, katsotaan näistä statsit. Joo, täydet on. Mä en nimittäin noin kalliita halua ostaa hirveän huono statsisena varsinkaan hanskoja, koska yleensä tarvii ne aika iso statsisina. No nääkin housut ois ihan tällaiset peruskivat, mut liian huonot statsit. Nää housut en tuu käyttämään, vaikka onkin ihan söpöt. Enkä myöskään tätä paitaa. No, lapasia voidaan nyt ostaa tästä, kun niitä tarvitaan. Tosta vielä tällaiset tummansiniset. Täällä on aika hauskoja paitoja. Mut ehkä me ei näistä nyt oteta enää enempää. Sitten katsotaan täältä satulahuopia. Siis ihan todella kalliita ainakin on. Nää kaikki. Joo, ei me täältäkään kyllä varmaan mitään. Mä unohdin katsella nää. Joo, ei ainakaan näitä. Eikä kyllä näitäkään. En tarvii. Mulla on ihan sikana satulalaukku, joten mä en niitäkään. Ja sit nää vanhammalliset lemmit, niin en tarvitse. Vanhat morganit en tarvi, enkä haflingereita. Näitä Hanveri hevosia mä oon miettinyt, mut näillä on ihan tosi outo tää kiilolaukka, niin mä en ehkä niitäkään tarvi. Sitten tällainen kultainen peruna myy täällä meille tavaraa. Katsotaas. Tässä on tosi huono kuvakulma, kun tää on tää vanha. No, ehkä me nähdään tästä niin jotain kuitenkin. Nää on tosi kivoja nää paidat. Mut ei me täältäkään mitään tarvita. Sitten mulla on yksi perseroni ja se riittää mulle vallan mainiasti. Katsotaas. Mä en ehkä näitä tarvi. Tää on ihan varmaan tosi tylsää katsoa, kun mä en nyt mitään halukaan ostaa. Mut mä oon aika tarkka siitä, mitä mä hommaan itselleni ja tunnun mä käyttää niitä. Tässäkin tosi huono statsit ja noin kallis, niin ei me ehkä sitäkään oteta. Ei tuolta mitään. Tällainen kivoja suitsia. Niitäkään me ei nähdä tällä hevosella, niin ei nyt oteta niitäkään. Täällä on tosi paljon pimpeleitä. No, nää on söpöt, niin otetaan nyt ne, kun niitä ei ole. Muuta me ei tarvitakaan. Sitten täällä on vielä yksi kauppa. Sitten päästään kattoo noita Steven hevosia. No olisi ihan kivat tällaiset basic valkoiset ratsastushousut, mutta mulla on noitakin toki todella monet, niin jätetään ne tänne nyt hautomaan. Ja myös noi. Sitten käydään katsomaan tää hevosvalikoima täältä. Dartmourin boneja mulla on 2, niitä mä en tarvitse enempää. Pasofinoja 1, niitäkään mä en tarvi. Shireja mulla on se 1 taikashire, joten niitäkään ei oikeastaan huvita ostaa. Joo, tännekin on tullut näköjään hiusvuoti. Katsotaan sit täältä kaupoista vähän, mitäs täältä löytyy. Tästä mä en oikein tykkää. Tää on ihan kiva, mutta en käytä tämmöisiä paitoja hirveästi. Näistäkään mä en tarvi mitään. Enkä oikeastaan
Nää on ihan kivat saappaat, mutta ei oo täydet statsit, joten ei. Mulla on 1000 tällaiset ruskeat tällaiset nukkurit. Ja niitäkään ei osteta. Sitten katsotaan täältä. Täällä on aika paljon kaikkea. Näissäkään ei oo täysiä statseja. Mä oon näitä ennenkin kattonut. Tää on itse asiassa tosi kiva paita, mutta en halua, kun ei ole täydet statsit. Ja maksaa noin paljon, niin ei kiitos. Muuten ei olisi väliä. Ja ei kiitos noitakaan. Sitten katsotaan täältä. Nää ei oikein kiinnosta. Nää mulla on kaikki. Joo, ei ainakaan huopia tarvita. Noissa on huonot statsit ja nää sapaat mulla on. Niihin menevät suitset myös. Kaikki pintelit, joo. Mulla siis on kuitenkin tätä tavaraa näistä peruskaupoista. Tää on lemmikkejäkin näköjään. Tää on tosi söpö koira, mutta mulla on niitä lemmikkejäkin tosi paljon ja mulla ei nytkään oo yhtään, niin mä veikkaan, että mä en tarvitse. Täällä ois norikummia ja arabia ja vaikka mitä, mutta näistäkään ei oikeastaan mikään kiinnosta. No niin, nyt on vähän saatu jiessää ja sit laitettu tavarat kaappiin. Ja täällä on myös nämä alennukset käynnissä, joten käydään katsomassa vähän mitä sieltä löytyy. Mun mielestä siellä oli Ardennereita ja sit Vuoniksia ja mitä muuta. Täällä nyt on issikoita ja sitten näitä Darkmonin poneja. Mulla on muutama issikko jo. Tää ja sitten tää ja tää. Joten katsotaan nyt, että jos hankittais vielä yksi ainakin. Ne ei oo mitään mun hirveitä suosikkeja, mut ihan kivoja. Voitais ostaa tää, kun tätä mä oon kattonut jonkin aikaa. Noin. Joo, ei vaiheta tällekään harjaa. Sitten on taas tää nimen miettiminen. Laitetaan tälle nimeksi Hunaja ja tää on täysikäinen tamma. Tää on ihan söpö. Ostetaan tää. Laitetaan talliin. Kiva, kun tää yö nyt tulee aina. Noin. Ja tosiaan näitä Darkmoorin poneja mä en tarvitse yhtään enempää. Mulla on vähän silleen, että mä haluaisin, että mulla olisi kaikkia hevosia. Ainakin yksi rotuja siis. Ja mulla ei näitä Ardennereita oo yhtään vielä. Ja mä oon miettinyt, että pitäisikö mun joku näistä ostaa. Mut mä en oikein vielä tiedä mikä. Joten mietitään tässä sitten nyt. Mä haluan ainakin tää ratsuharjan mun Ardennerille. Tällä on tää sydänturpa. Joo. Sitten. Tää on tosi sepä, mutta mulla on ihan sikana rautioita hevosia, niinku tällaisia normi. Joten ei ainakaan sitä. Tällaisiakin mulla on tosi monta tällaista saman väristä, joten ei sitäkään, vaikka se on tosi söpö. Mä tykkään tosi paljon tällaista perusruskeista hevosista ja mustista. Mä mietin, että voitais nyt ostaa tää tästä. Tää on ihan söpö. Sitten mietitään tällekin nimi. Okei, tän nimeksi tulee Iso Karhu. Mä en tiedä miksi, mutta tää on tällainen söpö nallekarhu, joten otetaan tälle nimeksi Big Bear ja tästä tulee ruuna ja täysi-ikäinen. Ostetaan tää Ardenneri tästä. Sitten lähetetään se talliin. Sitten mulla ei myöskään ole näitä vuonahevosia yhtään, joten me voitais yksi tällainenkin hankkia tonne mun talliin. Mä en oo kyllä ihan varma, että haluanko tällaista. Mä oon kattonut näitä jonkin verran muilla pelaajilla ja ne on kyllä tosi söpöjä, mutta en mä ehkä tällaista tällä kertaa osta.
No niin, sitten mennään katsomaan pintan linnoitus siis ja katsotaan nyt mitä täältä löytyy. Mä en tosiaan jaksa käydä näitä kisa-alueiden kauppoja läpi, koska niissä ei oo mulle mitään. Mulla ei oo niin leuakaan ostaa. Maalillakaan mun ei siis tosiaan tarvitse käydä. Kun sieltäkin mä oon aika lailla kaiken ostanut mitä mä tahdon. Katsotaan tästä kaupasta ensiksi. Paidoissa ei siis oo mitään, eikä housuissa. Myöskään no. Täällä ei oo kyllä mitään mielekästä mulle. Mennään vaan eteenpäin. Täällä on näitä kivoja huopia. Tää on ihan kiva. Mulla on joskus ollutkin se. Mä oon myynyt sen myös täällä. Mut noihin ei oikein löydä sellaisia matchaavia juttuja. Joten ei ehkä oteta mitään huopia täältäkään. Vähän tylsää, mutta ei oikein löydy mitään mielekästä. Mä myöskään noita kyllä tarvi. Näitä. Nää pintelit voitais ostaa ja katsotaan sitten. Mitäkään mä en kyllä tarvitse. Joo. Lemmikkipuolista en tarvitse mitään. Nää ois ihan kivat. Todennäköisesti en tulisi käyttämään. Toikin on ihan kiva, mutta en käyttäisi. Niinku outfitteja ajatellen, niin en todennäköisesti käyttäisi. Täällä on noitakin liivejä, muotseja ja tämmöistä, mutta en mä näitäkään tosiaan kyllä tarvi. Täällä on tällainen bilekauppa. Mä tykkään tosi paljon tän mallisista housuista, mutta täällä on ehkä vähän tällaisia, mitä mä en käyttäis. Joo, ei täältäkään kyllä mitään löydy meille. Sitten käydään kattoon täältä näitä hevosiakin. Mä oon miettinyt tätä galaksyä, mut ei me nyt sitäkään kyllä oteta. Eikä myöskään villihevosta, tai mikä toi nyt on. Mä oon ostanut nyt näitä poneja ihan tarpeeksi. Ja haflingerit ei oo oikein ikinä miellyttänyt mua, joten ei oteta niitäkään. Sitten voitais mennä seuraavaan paikkaan. Ardennereja, joo. Sitten on pari taikaheppaa. Näitä mä en tahdo, enkä nyt enempää näitä ardennereja. Sitten täällä on nekään vuonikset ja sitten on nää Irlannin kopit. Tällaistakaan yhtään mulla ei taida olla. Joten voitais ostaa myös tällainen. Ehkä. Tää on hassun värinen. Sitten me voitais kyllä. No tää on tosi söpö. Minkälaisia harjoja näillä on? Joo. Ei me kyllä nyt osteta yhtään Irlannin koppiakaan. Joten käydään kattoon nää kaupat täällä Laaksolassakin läpi ja mennään seuraavaan paikkaan. No niin, mitäs täällä löytyy? Ei ainakaan mitään tuolla eikä tuolla. Täällä on aika tällaista vanhaa. Joo, ei täältä ainakaan löytynyt mitään. Sitten täältä Ilonan puolista. Täällä on tällaisia, mitä mä en oikeastaan käytä. Nämä pipot on ihan hauskoja. En mä niitäkään
niitäkään tarvitse. Mites tää? Me voitais ostaa tää huopa. Joo, muuta ei tarvita. Käydään katsoa nyt vielä tää kauppa täältä. Joskushan näitä paitoja halus kaikki. Mutta nyt ei kyllä ihan nappaa. Toikin huopa mulla on ja näitä en tarvi. Sitten on tää kauppa vielä. Sitten tuolla tallin toisellakin puolella on vielä yksi. Joo, ei kyllä. Näitäkään tarvita. Myöskään noissa kaupoissa ei kyllä mulla oikeastaan mitään oo. Täällä on näitä päitsiä, joo. Sitten mitäs näitä huopia täällä on? Joo, ei me kyllä noitakaan tarvita. Mennään vaan seuraavaan paikkaan. Joo, katsotaan täältäkin tää kauppat eka. Täällä on aika tällaista punasta. Ei me noitakaan mitään tarvita. Tässä on tää kauppa, katsotaan täältä. Joo, ei kyllä mitään noista. Täälläkin on tosi paljon niitä suitsia, mutta ei me niitäkään tarvita. Sitten katsotaan tää kauppa. Täältäkään ei mitään. Okei, täällä on näitä mustangia. Mulla ei tosiaan näitäkään vielä yhtään löydy. Joten voitais joku tällainen mustangi ostaa. Mä oon kattonut näitä aika kauan. Ne on tosi söpöjä. Sitten mä oon halunnut tätä harjaa jollekin. Mut otetaan nyt tällä perusharjalla vielä. Jos tästä nyt joku lähtee. Joku kiva väritys. Tää on tosi söpöjä myös tää. Mut mä oon yrittänyt vähentää mustien hevosten ostamista. Kun se ei oo kiva, että niitä on tosi paljon. Ehkä me ei nyt tällä kertaa osteta tollaista mustangia. Sitten mulla on yksi Morgani, toi ruskea tuolla. Niin ei tarvita myöskään uutta sellaista. Sitten mulla on yksi näistä Tennessee-valkkareista ja se on tää. Ja mä oon miettinyt tätä valkoista, kun tää on siellä äpissäkin, niin sit sen sais 10 levuna, mut ei me kyllä näistäkään mitään tällä kertaa oteta. Sitten täällä on suokit. Mulla on tää suokki. Tänne on tullut tää tosi hauska väri. Tää ei oikein mun silmää miellytä. Mä oon nähnyt tosi paljon porukalla tätä mustaa ja tätä harmaata. Ne on tosi söpöjä värejä. Varsinkin tää musta tällä pystärillä on ihana. Mutta mä en tykkää oikein näistä askellajeista, niin eiköhän jätetä nääkin sit tänne. Sitten seuraavana me mennään Tähtilaisteen hevostilalle. No niin, nyt ollaan täällä Tähtärillä. Katsotaan täältä ihan ensimmäisenä nämä hevoset. Täällä on näitä Amerikan ratsuhevosia. Mä en oikein tykkää näiden askellajeista. Ei oo oikein mun juttu. Ja näistä väreistäkään ei oikein oo yksikään mulle ollut semmonen wow. Joten ei oteta nyt niitäkään. Sitten korttereitakin mulla on yksi ja se on ihan tarpeeksi. Appalosista mulla on tää. Ja sitten ei tietääkseni muita ole. Tää on äpissä ja se on ihan söpö. Mä mietin silloin kun mä ostin tän, että mä todellakin haluan toisen, mut
mä en oo kyllä halunnut. Joten mietitä noi appaloosetkin tänne. Sitten mulla on yksi Amerikan White-hevonen. Se on tää. Ja silloin kun mä tonkin ostin, niin mä tosiaan halusin näitä paljon enemmän. Et nää oli mulle sellainen niinku tosi iso juttu, mut ei nääkään kyllä enää oo mitenkään erityisesti mun mieleen. Sitten täällä on tällaisia vaatteita. Ei kyllä nääkään oikein oo mun juttu. Ja mä en oikein noista länkkäjutuista välitä. Täällä on ihan tosi halpoja nää saappaat, mut en mä niitäkään turhaan halua ostella. Joo, ei näistäkään kyllä. Eikä ainakaan nää länkkäsatulat oikeestaan. No näitä mä oon miettinyt, näitä kahta ruskeeta, että nää olis ollut kivat omistaa. Mutta ehkä mietitään nääkin nyt tänne hautumaan. Mietintään seuraavaa shopping spreetä varten. Ja mun tietääkseni täällä ei oo enempää kauppoja, joten jätetään tää paikka nyt taakse. Seuraavaksi mennään tänne Dundulliin. Niin, nyt tosiaan tultiin Dundullissa käymään. Ja täällä on lydejä. Mulla on ollut tämä. Ja mä oon joskus myynyt sen. Nää ei oikein oo sellainen haluan juttu mulle. No mulla näköjään on tääkin. Mutta tosiaan nää on sellaisia, mitä mä en halua. Sitten Konnemarat. Nää on tällainen vähän vanhempi ponirotu ja nää on tosi kiva tää rapi ja muutkin askeleet oikeestaan. Ja on tosi hyviä siinä champeissa tai ponichampissa. Mut ei mä kyllä niitäkään tarvita. Sitten mulla on yksi Pohjois-Ruotsin hevonen, joten me ei niitäkään haluta. Noita lemmikkejä mä en tarvitse. Sitten täällä on muistaakseni muutama kauppa, joten käydään katsoo ne ja lähdetään sitten seuraavaan paikkaan. Okei, mitäs täältä löytyy? Täällä on tällaisia vaatteita. Me ei näitä tarvita, enkä myöskään kyllä halua. Noita sitten täällä on hevostarvikekauppa jonkinlainen. Ja ei kyllä näistäkään mikään. Paitsi nämä rusetit. No, enpä mä niitäkään tahda. Joo. Eiköhän mä mennä seuraavaan paikkaan. Joo, mä menin kyllä ihan väärään paikkaan äsken ja mä sanoin teillekin väärin. Tänne mun piti tulla. Tänne Puna-Honkalan vartija-asemalle, mutta päästiin nyt tänne, niin ei sillä mulla varmaan sitten oo väliä. Tää on tosi söpö, otetaan se. Ei muuta tarvita täältä. Jos täällä on, mua ei riitä näihin oikein mihinkään. Tää kunnioitus. Paitsi noihin, mitkä saa varmaan kuka vaan. Tänne ei niitäkään haluta. Sitten täällä on näitä Jyrki-villihevosia. Ne on tosi söpöjä. Mut mulla on se yksi näistä. Se minkä on saanut ilmaiseksi. Ja mä en sillä on nyt enää hirveänä ratsastellut, joten eiköhän me jätetä nääkin vaan tänne. Ja mennään seuraavaan paikkaan. Gotlannin russeja tai Gotlannin poneja näköjään ja Asseteakojen poneja. Ne on kyllä tosi sepejä, mutta mulla on näitä Gotlannin ponejakin 2 kappaletta, niin me ei niitäkään tarvita. Tää on varmaan tosi tylsää katsoa, kun mä en osta mitään.
Niin täällä on tosi kiva tää huopa. Otetaan tää. Sitten näistä ei kyllä todennäköisesti ottaa mitään. Nää pintelit otetaan. Sitten täällä aidan toisella puolella on joku kauppa. En mä saa klikattua tuolta puolelta. Otetaan tästä. Täällä on tällaisia paitoja. Ei oikein mun juttu. Eikä myöskään nää. Mennään tänne vielä katsomaan. Ei tarvita. Tää on kyllä aika hauska värinen, mutta ei sitäkään haluta. Nämä hanskat voitais ostaa. Nämäkin olisi tosi kiva väriset, mutta todennäköisesti ei mene käyttää, niin ei oteta niitäkään. Sitten nämä pintelit ostetaan. Meillä on nämä 6232 starcoinsia. Sitten voidaan mennä seuraavaan paikkaan, joka on sitten tosiaan Epona. No niin, täällä on joku tällainen puoti. Täällä on jotain. Ei oo oikeastaan mun juttu. Nää on ihan kivat, otetaan noin. Muuta me ei tarvita. Joo. Säästetään nyt ainakin 3000 vielä. Ja toivottavasti meillä on kuitenkin vasta puolet niin periaatteessa käyty tästä. Okei, yli puolet. Ollaan me käyty aika kuinka paljon, mutta meillä ainakin Jarlassakin pitää käydä. No se on täällä. Meillä on periaatteessa enää vaan tää osa tästä mapista, mitä pitää käydä kattoo. Mä haluaisin tänne, mutta mulla ei näköjään riitä siihen toi. Harmi. Sitten mulla on tää musta marvari. Enkä oo kyllä miettinyt toista. Se on mulle ihan riittävästi. Sitten käydään katsomassa täältä. Men hirveänä, kun mä ostan starcoinsia, niin käy kiertelemässä näitä kauppoja. Niin kun mä yleensä vaan katon globaalin ja se on siinä. Tää on ihan kiva. Mutta todennäköisesti ei mene käyttöön. Sitten täällä on näitä vanhanmallisia tällaisia pipoja. En tarvii. Me ollaan ostettu jo muutamat hanskat ja tossa nyt ei ollut mitään kivoja värejä, niin ei oteta niitäkään. Paljon meillä arvostilaa hyvin vielä. Ostetaan täältä. Onks tää? Siis ei siihen vissiin oo täällä. Siis vähänkö nää on kalliit. Ostetaan nyt ainakin tää häntärosetti tohon, koska mulla ei oo sitä. Ja sit ostetaan nämä punaiset tästä. Sitten pinteleitä. Ne on vähän oudot. No en mä kyllä noistakaan hirveän tykkää. Sitten täällä on ahaltekeä. Mulla on tää. Sitten täällä olisi tää musta. Mä en tykkää näistä ahaltekeista ensin yhtään. Ne on jotenkin tällaisia tosi ruipeleita. Toi on kiva, mutta ei mistäkään nyt kyllä osteta. Ja sit ei täällä kyllä mitään suitsiakaan sellaisia oo, mitä mä tarvisin. Ei tässäkään kaupassa löytynyt mitään. Ja näistäkään kengistä ei kyllä mikään houkuttele. Sitten kurluja mulla on yksi ja se riittää mulle. Mä en tykkää niistäkään yhtään. Sitten täällä myydään näitä issikoita. Me ostettiin yksi sellainen, niin niitäkään ei enempää tarvi ostaa. Sitten juostaan tänne, mikä tää paikka nyt on. No tänne kuitenkin juostaan. Ja täällä on näköjään näin
Jorvikin friisiläiset ja knapstrupit. Näitä mä en tarvi, mulla on molempia ainakin 3. Ja sitten on näitä Jorvikin lämpäreitä. En tykkää, kun on siinä starter-modellissa. Noissa on kyllä tosi hyvää värejä, mut ne ei oikein kiinnosta. Tässäkään kaupassa ei kyllä mikään kiinnostele. Sitten katsotaan täältä. Itse asiassa käydään ensin tuolla... No ei meidän kyllä tarvitse käydä siellä ihme vanha-aikaisessa. Mä en tiedä mikä sen paikan nimi on. Mulla on niinku nimimuistini jotenkin tosi huono, kun mä kuvaan. Joku muinainen arena se on kuitenkin. Kyllä te tiedätte sen paikan. Sitten katsotaan täältä nämä kaupat nopeeta. Mulla on nää täällä. Tuolta kaupasta ei ainakaan enempää tarvita. Täällä olisi tosi kivat nää. Harmi, että mulla ei oo myös aika läpät. Ei kyllä tarvita täältä mitään. Täällä itse asiassa on... Mulla ei näihin kyllä riitä toi kunnioitusasia yhtään, mutta näihin kauppoihin kyllä. Mä oon miettinyt näitä auringonkukkia jonkun aikaa, joten ostetaan ne. Ei tarvi miettiä enää. Sitten täällä on muutamat kivat pinterit, kuten noi. En mä varmaan näitä punaisia tarvi, mulla on aika monet punaiset pinterit. Oho, täällä on tosi nättejä takkeja. Mut kuten mä sanoin aiemmin, niin mä en yleensä käytä tollasia. Joten ei osteta niitä. Myöskään näitä me ei tarvita. Täällä on vaan näitä uusia suojia, joten ei niitäkään. Kun en niitä näe tän hevosen päällä nytten. Niin, se on keskiaikaisareenassa paikka. Mä en tiedä mitä mä en muistanut. Tota meidän ei tarvi katsoa. Mut sit täällä on nää muutama kauppa. Ostetaan nää housut. Joo, ei me kyllä muuta tuolta tarvita. Sitten seuraava. Täältäkin mulla on aika paljon kaikkea. Ostetaan toi. Ostetaan toikin. Mulla on aika paljon tällaisia, mutta niitä tarvii aina. Näistäkään me ei kyllä mitään oteta. Noi on kivat, mutta mä en tykkää näistä alla olevista jutuista. En yhtään. Sitten käydään kattoon tuolta noi hevoset ja sitten tuolta missä on arabit ja pintapienät, niin ei käydä kattoo ollenkaan, koska mulla on niitä tosi paljon. Mulla on varmaan 5 pintapieniä ja 5 arabia, joten ei tarvita niitä. Niitä mulla on ihan tarpeeksi. Sitten Gen 1 lipitsoja. Mä en oikein tykkää näistä, niin ei oteta näitäkään. Ja nyt kun tuli nää niinku friisiläiset, eikä Jorvikin friisiläiset, mä ostin ne sporttiversiot näistä molemmat. Niin mä oon alkanut vähän tykkää näistä, mutta ei kyllä enää oikein kiinnosta. Niin kuin nämä loput värit, mitä näistä friisiläisistä on, joten ei oteta niitä. Sitten täällä on vielä muutama kauppa ja sitten katsotaan vielä globaali. Et jos ostetaan sieltä jotakin kivaa. Täällä on samoja juttuja kuin tuolla toisessa vähän. Oikeastaan vissiin kaikki on ihan samaa, joo.
kaikki on aivan samaa. Sitten mun pitää miettiä, että jätettiinkö me joku paikka käymättä. Keski-Aareenalle me ei tosiaan mennä. Eikä käydä kattoon täältä sitä, missä on niitä pintapianeja ja sitten arabit. Niin ei siellä käydä. Käydään vielä täällä Hevosakasaarella kattoo. Siellä mun mielestä on muutama kauppa. Katsotaan sitten vielä tää kauppa ja sitten katsotaan toi globaali läpitse. Nää on ihan kivat, mutta ei oteta niitä, kun niitä ei oikein varmaan saa matchaamaan minkään kanssa. Noniin, tuolta ei löytynyt mitään, niin katsotaan vielä globaali. Täällä on jotain ihan ok lemmikkejä. Mä oon aika paljon näistä kattonut ja päättynyt siihen tulokseen, että mulla on ihan hirveänä enää täältä ostettavaa. Just esim. Jos otetaan vanhimmasta uusimpaan, niin täällä ei oikein enää oo mulle sellaista mieluista. Mä en tiedä. Tääkin on vähän tällainen huopa. Niin ei oteta ainakaan tuolta hevosten puolelta mitään. Nyt katsotaan nyt vielä, jos täältä löytyisi jotain kivaa. Tätä hahmon paidoista. Mutta ei täältä vissiin oikein tahdo löytyä. Tai en mä ainakaan mun silmään oikein tullut mitään sellaista. Että toi on pakko saada. Joo, ei täällä kyllä. Siis onhan tässä varaa vaikka kuinka paljon mennä alaspäin, mutta mun on vähän vaikea tässä videolla nyt etsiä jotain. Mä yleensä silloin, jos mä tiedän jotain outfittia ja sit mulla puuttuu jotain, niin sit mä haluan ostaa sen. Tää voitais ostaa, se on ihan hieno. Sitten katsotaan ainakin näitä hevosen varusteiden koristeita. Sitten mä näin täällä äsken jonkun huovan, mikä vilahti. Ja mä, oi että ostetaan nää kaikki, nää on ihania. Kyllä, kaikki minulle. Noin. Pitäisikö meidän vielä ostaa tää huopa? Oliks tässä? Joo. No ei oteta sitä. Ei oikein miellytä silmääni. Toi voidaan ostaa. Mut joo, nyt meidän meni aiheesta ihan ohitte. Elikkäs katsotaan täältä pinteleitä. Jos niitä nyt tulee, voidaan laittaa tästä matarin hinta SC, koska täältä yleensä tulee parhaat, kuten mä sanoin, tosta noin sydämet ainakin. Tää mulla on, mut se kalliimpi. Se on aika sad, että mä oon ostanut sen kalliimman. Siis kuten näette, niin mulla on melkein kaikki nää kivoimmat pintelit. Nää on ihan söpät. Otetaan ne. Katsotaan sitten. Onko mitään muuta kivaa? Nää on ihan kivat. Otetaan nää pintelit. Nämä ehdottomasti, noita mä oon kattonut tosi pitkään. En oo räskinä vaan ostaa. Nää kans on sellaiset. Toki en mä niitä tarvitse nyt, kun mä sain jotain toisen. Okei, nyt mennään kattoo, että mitä me ostettiin vielä tonne talliin. Mulla on siis tosi paljon koulutettavaa vieläkin. Mä en oikein tykkää koulutella. Se ei oo ihan mun juttu. Mut tosiaan ostettiin tämmönen. Just näin. Tämmönen
Domino-kruukia. Sitten me ostettiin Uno. Nämä mun nimet on kyllä aina niin hauskoja. Laitetaan tähän viereen, jos tää nyt suostus menee jotenkin järkevästi. Sitten meiltä löytyy tää yksi Ardenner. Tää on kyllä tosi sepä. Tykkään tästä. Mut mä olin aluksi sitä mieltä, että mä en yhtään Ardenneria osta, et ne ei ois mun juttu, mut katsotaan nyt, muuttuuko mieli, kun on yksi tallissa. Yleensä mulla on muidenkin hevosten kanssa käynyt just sillä tavalla. Mut kiitos kun katsoitte tän shoppailuvideon, vaikka tää oli varmaan vähän tylsä, kun ei ihan hirveänä ostettu mitään. Mut mulla alkaa noi ostettavat loppua vähän kesken, kun niitä alkaa olemaan jo aika paljon niin ostettuna. Joten kiitos kun katsoitte kuitenkin tän videon.